Nyt on Ilveksellä vaihto kesken. Aukeaa Kärpille hyvää tilaa tulla kiekon kanssa alueelle. Ruotsalainen pelaa Rautiaisen yksi läpi. Rautiainen pistää kiekon maaliin. Siinä saa nyt Ilves sen hyvän alun. Ja pääsee tuon hyvän alun kanssa myöskin ensimmäisenä tulostaululle. Olipa upeasti luettu peli kerta kaikkiaan. Selostamoon saakka tuo haisi puoli minuuttia ennen, että kyllä kohtaa Rautiainen läpi, mutta oli upea syöttö myöskin Arttu Ruotsalaiselta. Tuliko Rautiainen sieltä tuota vaihdosta? Kyllä, kyllä. Ei niinku ihan, että ihan tuosta suoraan vaihtoaitiosta. Leimuu, joka tänään todellakin tuolla laitahyökkäjä paikallaan. Metsävainio, hyvä levitys. Siinä oli Kärppien mielestäni paras maalintekopaikka toistaiseksi tähän peliin. Kärpät voittaa aloituksen, mutta Ilves riistää kiekon Liuksiala. Haapanen vasemmalta sisään, haastaa Kivihalmeen. Kivihalme kaatuu taklatessaan näin Haapasella. Edelleen kiekko, ja osuuko siihen etutolppaan? Tässä näette tuon tilanteen, kyllä se ihan oikea tolppa on. Aloitus Ilveksen puolustusalueelta. Lasu kaivaa tuon aloituksen Kärpille. Ohtamaa. Selkänsä takaa Leskiselle. Leskisellä on tilaa Ohtamaalle. Loistava syöttö, ja Jussi Jokinen pistää tämän pelin tasoihin. Kärppien ykkönen kääntää tämän tilanteen nyt sitten Kärpille. Se oli hienosti pelattu tilanne, ja Jussi Jokinen lukee pelin loppuun saakka. Siinä kun Leskinen sai sen kiekon sinisellä, niin mä meinasin sanoa siihen väliin, että kattokaa mikä aloituskuvio, ja Ohtamaa lähti ajaa maaliin kohti, ja Leskinen, toi oli ihan sovittu kuvio, ja Ohtamaa sai kiekon takaisin, ja hieno tilanne siitä, josta Jussi sitten Jokinen pystyy riparin pistää sisään. Salmela, hyvä. Paineen alta purku, sitten tulee Ilvekselle vaarallinen menetys omalla sinisellä, ja siinä on Heponiemen paikka, mutta ei mene sisään. Heponiemi, ensimmäinen maali tämän kevään pudotuspeleissä, jää edelleen odottamaan itseään. Jussi Jokinen syötön katkoon keskialueella, Kärppien tasoitusmaalin tekijä. Jokinen pysyy kiekossa, Leskinen ampuu suoraan syötöstä, Lasu on maalin edessä tekemässä maskia. Jokinen, ulos sieltä tulee sitten Leskisen ensimmäinen maali näihin pudotuspeleihin. Ja näin on tämä Kärppien kentällinen kyllä kylvänyt tänään loppujen lopuksi. Tuhoa on kyselty hieman sen perään, missä ovat Kärppien isojen tykkien tehot. Ville Leskinen vastaa näihin puheisiin tänään. Hänen tehonsa tänä iltana 1+1, samoin kuin Jussi Jokinen. Rautiainen ei onnistu tuosta viivasta näin purkaa Lasu kiekon keskialueelle. Rautiainen vielä viimeiset sekunnit, ei tule mitään, ei riitä Ilveksen kiri. Kärpät voittaa Raksilassa, voittaa 2-1, ja näin siirtyy tässä ottelusarjassa puhtaaseen 3-0 johtoon. Se tarkoittaa sitä, että tuossa seuraavassa neljännessä ottelussa tämä ottelusarja on katkolla Kärpille.